suolta valuu öljyt, tippa tarkistaa kallistuksen vakaa ja runtopuslat, koiranluut. Sitten mä katson samalla nää takajarrupala, kun näistä kuluu pikkasen enemmän, kun se luistoisto toimii ton kautta. Seuraava tarkistuksen kohde on pakkoputki. Tiivistä tästä. Samalla tietysti katsotaan perän silmämääräisesti, että onko mitään vuotoja, mitään semmoista, mikä olisi niinku epäilyttävän näköistä. Sitten saadaan jakolaatikossa Stefa nämä täältä välistä. Katsotaan nää vetari sisäpää. Ne on ihan ok. Ja sitten etujarrupalat. Päästään kattoo täältä välistä. Ja koiranluu. Kallistuksen vakaa rungopusla. Kun nää voi olla silleen, että nää ei välttämättä tässä kolaa, mutta sit kun lähdet koeajalle huollon jälkeen, niin nää näyttää ihan ok. Sen tuntee, jos on väliä. Raskotan nää astilaudan noin saranat. Jättebra. Good.